ole porat. Köyhän nekari. Minulla ei ole ruokaa, ei mitään, minä vain paska. Minä ihan paska. Sinä et tajuta minun kieli. Hetkee. Minä ihan paska. Paska. Vittu ruuku. Vittu. Minä ei muuta osata sanoa. Minä olen huora. Minä olen se huora. Kukaan ei halua ostaa minun perseen. Mikä puhutaan? Miksi sinä olet huora? Miksi et esimerkiksi... Koska minä on aina jätty minua. Siis minua! Osta minun hyvä moro. Hei. Sinä tupaki. Okei. Tupa. Vittu formakiinen nääkärä. Joo. Huomenta. Vittu, mun mamma osti muro. Vittu, ota pipeli. Kato, ojai! Siis venga. Hei. Minä poorat. Köhänekät. Minä ei... Miksi ei ole ruokaa? Minulla ei varaa. Minä vain kutsun teille, mutta ei varaa ruokaa. Minä tahtoin syödä paskaa, mutta en uskaltanut maistaa ruskeakakkaa. Joo. Minä ei. Hei, minä pipeli. Poorat. Ota pipeli. Ei ole muuta varaa. No. Hupsista. Lisää. Opettele ruokatavoitteita. Hei. Ota minun pipeli. Hei, uusi laulu. Ota pipeli. Joo, sun vuoro. Minulla on hyvä perse. Ota sitä. Minä ei tahdo. Minä luettelin jo 3 persee. Vittu. Kada voi kaikkea. Mitä bara? Innisika, upatata, innekke, iturpa. Minulla oli pienenä 2 tikkulaa tonne perseen.